No niin! Kives, juu! Kahden kyykän ero. Joo, 2 kyykän. Eli toisin sanoen kaikki on vielä täysin auki. Ja sieltä katsotaan millaista tuhoa tulee. Voitko se koiran viedä turvaa? Oi vittu, äijä heitti hyvin! Joo, aika paska kun jäi toi 1 roska tonne. Koita vähän tsemppaa. Joo, sori. Kokeilen paremmin. Mitä? En, koska tää on ihan vitun ärsyttävä. Hei Eero, haista vittu. Äijä heitti kyllä aika kovat avaukset. Toi äijä heitti aika kovat avaukset näikkö. No niin, Larde. Tuolla Larde heittää. Tuolta heittää vielä 2 santaria. Ei kun ei se vie heitä. Mitä Janne nyt vittu vähän edes? No tarjoa niistä viinaa edes. Varmaan näissä peleissä lasurilla heittänyt. Se on yllättävän paha makuista. Niin on. Oho, nyt mä kuvaan jotain muuta kuin peli. Toi heittää tonne. Sitten niinku askelta otat sen 1 kengän verran toiseen. Tästä tulee ehkä maailman huonoiten kuvattu kyykkäpeli, kun mä koko ajan kuvaan kaikkea ihan muuta. Kuvataan täällä. Niin sitten kun nää heittää, niin tää on vähän niinku takaa. Eiks täältä yleensä? Eiks täältä? Tää johto loppuu kesken ja Hokkinen ei näy kuvissa vieläkään. Ei vittu, tästä kuvaamisesta ei tuu mitään. Tuolla se Lauri on. No niin, nyt se heittää tonne. Heitti aika tommosen. Ihan ok. Nyt sille ei riitä pokka heittää. Sille ei riitä pokka heittää noita 2 oikeanpuolimmaista tornia. Ei se oo Hokki se homma tässä. No se jätti taas vähän roskaa tohon. Tossa on aika komea lanauslinja tossa. Kato tuo lanauslinjan eeppisyyttä, mikä tässä keskellä kenttää on. Ja... Se oli hyvä. Se oli hyvä. No niin, sorvali. Hyvä Miika! Se oli Miika hyvät suoritukset. Nyt toi vaatii vaan sen, että joku heittää noin 2 tornia tuolta ja sitten joku lanaa eeppisellä lanurilla tosta. Joo, jos Mikko jännittää, niin lisää kaljaa. Älä heitä vielä, älä vielä heitä. Se on meidän vuoro vielä. Heitä nyt jo tänään! Niin tulee jo. Oi, kimmokkeella sieltä noin 2 tuolta, hienosti. Oh. Niin, on ainakin meitä vastaan ratkaistu aika monta peliä. Täällä on kyllä paljon kauniimpi kenttä kuin AVL. No, näin on 4 heittoa ensin heitetty. Toisaalta kun siinä tulee Kovero ja... Niin. Koverolla on nyt Sipuli kyllä
kyllä housuissa. Onko? Ja sieltä Mikko Kovera Sipuli housuissa tulee heittämään. Tämä on pakko mainita, että jää nauhalle. Auttaako Sipuli housuissa? Ihan hyvä, ihan hyvä. Nyt heität siihen sen 3 linjan siitä samanlaisen vähän oikeammalta. Sipuli housuissa auttaa jonkun verran. Hyvän näköinen. Kyllä Sipuli housuissa auttaa! Ja sieltä kamera heilahti, ei varmaan jäänyt nauhalle toi heitto, mutta ei se varmaan niin väliäkään. Sipuli! Sipulit housuissa auttoi kyllä hyvin. Heitä! Heikki on päivän kovin Sipulin syöjä tähän mennessä, mutta toisaalta Mikolla Sipuli housuissa. Syöksä se seuraava haue heittäjä sen Sipuli sieltä housuista vai? Joo, se on diili. Joo. Anna mennä, että on varmasti maistanut toisen housuissa ollut kuin Sipuli. Ei oo Heikki heittänyt kyllä haukeakaan koskaan ennen, että toisaalta se on ihan... No niin. Joo, siis kyllähän noita torneja on enää niin vähän, että Hokkinen ja Sorvali poistaa ne kaikki. Siitä vaan. Kato, hyvä. Hyvä Heikki. Ei lähde! No lähtihän se hyvin. Lähtihän se ihan hyvin. No sähän osuit siihen torniin, saatana. No niin, sieltä tulee, oi sukkulamies, sukkulamies. Pistä sukkuloita, eikö ei toi oo sukkulamies sittenkään. Mutta ei toikaan mihinkään osu kuitenkaan. Ei vittu, tää kamera kuolee muuten kun noi kyykät lentää tänne. Oi, kuoli hyvä! Oi, onneksi tuli nauhalle. Harvoin näkee noin hienoja. Kato, pistä toinen sama. Oi, kato sieltä, hienosti 2. No niin, nyt luvassa on 2 sukkulaa seuraavaksi. Tää ei oo ikinä heittänyt elämässään muuta kuin sukkuloita. Sieltä lähtee ensimmäinen sukkula. Sukkula Veinukseen, oi hieno! Ja taas sukkula Veinukseen, sieltä se tulee. Kyllä sukkulaa, hienoa. No, ei se nyt haittaa, koska Hokkinenhan kajauttaa noin tornit ykkösellä tuolta. Nyt tarkka katse noihin 4 torniin tuolla vasemmalla. Kohta niitä ei enää ole. Tosta lähtee. Oho! Vähemmän voimaa, enemmän tarkkuutta. Se on niinku käännellyt, mutta isompi ja taitamattomampi. Mutta vilttiketjussa huomenna. Vilttiketjun miehiä. Huomenna ei pelejä. Voi Lauri! Eikä näin! Eero! Laurille tsipalia! Ei ollenkaan paineita. Tuon jälkeen ei enää yhtään hyvää heittää. Hyvä käteet siihen paperiin. Näin AV johtaa 2 kyykellä ekan päädyn jälkeen. Oi kyllä!
Hassi, että tuli vitosen linja, kun vähän kieputtaa. Vähän kieputtaa. Aika saat kieputtaa kyllä, jos tosta saat 5. No katsotaan vittu. Ajostako lyödään vetoa? Ihan mistä vaan. Sipulista vetoa. Komero housuissa olevista sipulista. Joo, komero housuissa olevasta sipulista veto. Voittaa Mikko, voittaa! Näillä on kyllä vähän liian hyvän näköinen tää kenttä, kun ei tarvitse kuin yksi osua tohon, niin se on melkein tyhjä. Ei ne osu tähän aika paljon. Eihän ne osu. Toi vitun tupsupipo ei osu noihin 3 kuitenkaan. Kato nyt. Tänne jäi tästä vaan. Joo, tossa on hyvä linja. Tossa on hyvä linja, kato toi. Hyvä! Oi hyvä! Joo, toinen sama! Pistä toinen sama! Pistettyä turpa kiinni. Edelleen tätä sinitakkista miestä kohti. Siinä on se linja, mihin tähtäät. Heikki, sä oot mun tiellä. Hyvä. Kyllä se siitä tulee. Kyllä se sitten, kyllä se. Kyllä yksi on hyvä sulle. Se on helvetin hyvä. Osutko? No et osu. Turha kysyäkään. Kato, sait yhden. Hyvä, hyvä. Ja se oli hyvä! Se oli helvetin hyvä! Ei ollut hauki, ei! Juu, niin on. Hyvä, Mikko voitettaa ilman paineita, tää peli loppu jo. Juu, hyvä, nyt kuvataan tosta Mikko Kovero. Pistää 0 hienosti. Mikko, onko siellä housuissa nyt tarpeeksi sitä sipulia? No eihän siellä nyt oo! Roopasta. Ai vittu. Mikko, montako ja koister koko pelissä? 7. Palautapa vähän. Ei kun koko pelissä, tää on toinen pääty. Kolmella. Hyvä, se oli ihan vittumaisen väri. Ei tän nyt Heikki se siinä pystyssä oleva ja ne 2 sieltä takaa. Hyvä. Ei hae. Sitten vaan unohdin käyttää kättä. Hienosti. Peli loppui. Anaalivandaalit voittivat. Mikko on lausunnot pelistä. Niin kun, myös yhdellä paskalla pelaajalla voi päästä pitkälle. Kyllä. Minua huolestuttaa, että Olli Tala pitäisi saada seuraavan pelin paikalle. Missäköhän Olli Tala on? Se on tentissä ja tulee 10 minuutin päästä takaisin. Olli on ihan ok videossa. Joo, mutta Olli Tala pitäisi vaan saada tänne. Seuraava peli on vasta, Hyvä. peli on vasta niin kun, Täältä urheilujuomaa Olli tulee. tuonne koneeseen noin hienosti. Ja tähän päätämme lähetyksen tältä erää. Janne, Seuraavaksi, haluaisitko sipulia? Minulla on sinulle tarjota. onko seuraavaksi USB muuten teitä vastaan? Oh. No niin, seuraavaksi sitten Tsibali todellakin koetuksella, koska USB vastassa. Ja siellä USB keskittyy tulevaan koitokseen, mutta turpaanhan sieltä tulee. Ja tähän päätämme lähetyksen hetkeksi.